Hirve. Se oli jälleen lauantain saunan vuoro. Mennään vähän väsyttää, mutta ajattelin, että käydään nyt kuitenkin saunassa. Sitten sitä nukkumaan joutaakin. Varmaan heti suorilta, että julkaisen tämän videon sitten joskus aamu yöllä, kun herään. Mutta heitetäänpä siitä nyt ja vettä kiveksille. Vaan tähän nukahtaa. Lämpö pistää heti väsyttämään. No, saunan jälkeen ottaa vaan iltalääkkeitä pistäisi. Tehdä vaaka-asento. Huomenna ystävän päiväkin, tai sanotaan, että tänään kun niin video julkaistaan vasta huomenna. En tiedä, pitäisiköhän pitää ystävän päivä live. Varmasti on muitakin, jotka ystävän päivänkin yksikseen viettää. Tuli sitten seuraani. Hilpiään live-lähetykseen katsomaan naputtele. No, mä oon täällä juomittakin mukaan. Täällä on Vitalis mehu. Puolukka karpalon. Röhmäriin. E- ja C-vitamiineja lisätty. No, vitamiinit ei ole koskaan pahaksi. Sitä C-vitamiinia. Sitä ihan hyvä saada, ettei lunsat tietysti. Rosmarini ei tuossa kyllä oikein hyvältä maistuu, eikä kyllä oikein hirveä puolukakaan ystävää ole, mutta juomassa puolukka menee jotenkin, mutta tuo rosmarini tuossa vähän tuommoisen ikävän jälkeen mä huon toi. No, kun pystyy pois juoda, että ei tarvitse viemärihin kaataan. Ah.
Ja sehän se vissiin jo vähän tarkoituskin. Se on kyllä hyvä, että nestettä pois kulkee. Sydän vikaisena kerää keuhkoihin nestettä. Sen takia mulla nesteen poista lääkkeetkin. Kun nesteen poisto lääkkeet tuottaa, niin se on tunnin päästä, niin pitää ruveta kuseella hyppäämään. Mä lähden 10 kertaa tulee käytyä, niin parin tunnin sisään. Riippuen tietenkin, miten paljon sitä on kertynyt. Hikiki. Lauloit leppis leppersi aikoina. Kasarilla. Joo, ei tosiaan ole ystävänpäivällä mitään suunnitelmia. Ajattelin tämän rakkaani kanssa, käteeni kanssa tehdä jotain mukavaa, jos ymmärrätte, mitä tarkoitan. Eli siis pelata videopelejä. Käynnistää konsolia, ruveta tattia hevatkaamaan. Tuntuu siltä, että parasta aukasta tuota ovea tuosta. Ilpassa on liikaa. Liikaa. Taas niin kylmä tuolla suutella puolella, että heitetäänpä sinne vähän lämpöä.
Limaa itse tuomaan. Mutta joo, eipä tässä. Pitää kai tonne Ahnin kultaiseen suikuun. Ruveta siirtymään. Pesemään kepekset. Mutta oikein hyvää ystävänpäivän aamua sinne.